Avesko ja Caterpillar ovat jälleen menossa mukana Pirkanmaan konekaupan suurtapahtumassa, eli tietenkin Mansen mörinöillä. Tervetuloa silloin kanssani tänne Aveskon toimipaikalle Jasperin tielle Pirkkalaan. Mörinätarjouksia löytyy joka lähtöön niin jälkimarkkinapalveluista kuin vaihtokoneistakin. Paljon mukavaa ohjelmaa myös perheen pienimmille ja tarjolla on Tapolan mustaa makkaraa sekä pullakahvit. Kat-shopista voit ostaa kotiin viemiseksi supersuosittuja Kat-tuotteita. Esittelyssä laaja kattaus uusimpia Kat-koneita ja pääset hyppäämään myös demokoneiden koeajolle. Samalla on oiva mahdollisuus tutustua Aveskon upouuteen aluevaltaukseen eli Magni-kurottajiin sekä siihen, mitä tapahtuu, kun Kat-kone saa uuden elämän peruskunnostuksen myötä. Myytti siitä, että kissalla on useita elämiä, taitaakin pitää siis paikkansa. Tervetuloa siis Mansen mörinöille Aveskon toimipaikalle. Catwoman on tietty menossa mukana myös molempina päivinä, eli nähdään pian ja kurkkaa lisätietoja Aveskon nettisivuilta.